betoniloukkaa takana, että saadaan pitoa. Gamersissa varmasti voima riittää ja siitä lähdetään. Pyörät sutii ja hienosti liikkuu vaunu. Kyllä taitaa tulla full full. Sen verran hienosti vetää. 525 hevosvoimaa. Ja sinne. Turbo kiittää. Aplodit hyvä yleisö. Niin se Gamersullakin liikahtaa Jaru vaunu. Samat puntit, mitä kolme puolta. Joo, ja liikkeelle lähti mahtavasti. Hieno vauhti. Kauheasti tiukkaa. Aplodit tälle verolle. Keskäs voi mitä nyt vetää. No, ei keskäs. No niin, ja sieltä me saadaan ton verran 3500 näytöstä. Seppo Hanivaara Nokialta. Elikkä siellä on tällä hetkellä lähtölipun alla. Voisi on hinausauto ja vedetäänpä viinat kireelle ja sitten alkaa näytösveto. Tasaisen varmasti sieltä tulvaa. Ilman sen kummempia hökkyilyjä. Kuski taitaa ottaa keskikupissa olevasta mahdollisesta kahvihörkkyä välillä, kun matka jatkuu. Ei mitään kiirusta ei pidetä ja veto on tasaista ja varmaa. Kerrosti tulee sieltä Moision auto. Tasainen on veto. Viimeiseen vetoon, eikä enempää eikä vähempää näytösvedossa, siellä on Suomessa tehty jontikka. Ja siellä on kuskina Kivelän Mari. No Marille tämä ei ole mitään, ehkä tämä ratatyöskentely hieman oudompaa, mutta hän kun tätä RV Hännisellä työkseen ajelee, niin se on hänelle tuttu olla tuolla puikoissa. Mutta harvemmin siinä lavettikuskin edessä tällaisiakään koneita löytyy. Katsotaan sieltä, kun saadaan Marille vihreät niput viehumaan oikein kunnolla, niin pistetään konehu. Ja sieltä Mari lähti liikkeelle vakaasti kuinka ollakaan ja siellä on tosiaan koneen oma paino 30 tonnia, puuta 20 tonnia ja siellä se tulla puksuttelee lavetti ihan kaikessa rauhassa perässä ja hienosti siellä kone kiertää kyllä. Taitaa siellä Maria vähän hymyilyttää, että pitäisiköhän meidän muullakin ajalla kuin ihan pintakaasulla. Näin niin kuin dieseliä säästääkseen, mutta kyllä sitä nyt pikkusen voi alkaa pisuttelemaan. Maria voi olla semmoisia tuntemuksia, että kyllä siinä joku perässäkin tulee, mutta tulkoonhan joku tulee perässä.
Palkintojen jakoon. Muuten hän on luonnosta.